Mä kuvittelin ennakkoon, että maata pitkin matkustaminen olisi vähän työlästä, superkallista ja sellaista, mihin pitäisi varata niin tosi paljon aikaa tai jaksamista. Mutta paljastuikin, että se oli paljon jotenkin rennompaa ja hauskempaa, mitä mä olin ennakkoon kuvitellut. Me käytiin tänä kesänä eka kertaa maata pitkin matkalla perheen kanssa kesälomareissu. Me aluksi mentiin Tukholmaan laivalla. Me ollaan nyt Tukholmassa, tultiin tänne laivalla ja ollaan vietetty pari päivää. Me lähdetään kesälomareissulle Berliiniin junalla ja ollaan yövytty täällä ja vähän tutkittu Tukholmaa, lähinnä puistoja ja joitakin vegaanipaikkoja. Meidän matkasuunnitelma on edetä tästä Tukholmasta yöjunalla Berliiniin, viettää siellä vajaa viikko ja sen jälkeen sitten matkustetaan Tanskan kautta takaisin Tukholmaan ja sitten Suomeen. Tämä on meidän ensimmäinen maata pitkin tehtävä matka. Me ollaan haaveiltu tällaisesta niin kuin useampi vuosi ja nyt päätettiin toteuttaa se. Maistetaan. Mä otan tästä palasen ekan. Me hypättiin just Berliiniin vievään junaan ja vietetään täällä nyt seuraavat 15 tuntia. Me varattiin 4 hengen privaattihytti ja täältä löytyy sängyt ylhäältä ja alhaalta. Hankittiin vähän ruokaa iltaruuaksi ennakkoon ja sitten aamupalat varattiin. Täällä on aika lämmin, mutta söpö juttu oli, että täällä vaunussa oli valmiina rivistö vesipulloja meille matkaajille. Harry sanoi surkeana Stanille ja Ernille, kun Tom viittilöi Me tilattiin junaan ennakkoon vegaaninen aamupala ja saatiin aamukahvit ja teet ja tällainen pussukka aamupalatavaroita. Tästä on saavutettu. Äiti,
Mä voin näyttää, miten tämä toimii. Mä näytän, miten tämä. Berliinistä mä oon itse asiassa tehnyt täysin kokonaan oman matkavlogin, joka löytyy mun kanavalta. Eli jos sua kiinnostaa nähdä veganisesta ruuasta, matkailusta lapsen kanssa Berliinissä, tällaisista teemoista lisää, niin käy kattoo mun edellinen video. Sen verran voin kuitenkin sanoa, että Berliini on ihan upea matkakohde veganina matkustaessa ja lasten kanssa matkustaessa, koska sieltä löytyy niin paljon mukavaa tekemistä, syömistä, nähtävää ja kaikkea, ja se meidän viettämä viikko siellä hujahti kyllä todella nopeasti. Kello on nyt 8 ja me tultiin päivän kestäneen junamatkan jälkeen perille tänne meidän Airbnb-asuntoon. Ja tää on superkaunis, koko kaupunki on todella kaunis muutenkin, mutta tää on kaunis ja ihanasti laitettu. Ja täällä on esimerkiksi tällainen todella leveä koko perheen sänky, mikä oli yksi syy, miksi me haluttiin valita tää ylipäätänsä just tää Airbnb. Oli tällainen superperheystävällinen, on lapselle leluja ja muuta. Tänään on meidän eka päivä Tanskassa ja me ollaan matkalla kaupungin ainoaan. Ensimmäinen kokonainen päivä. Ensimmäinen kokonainen päivä Tanskassa ja me ollaan matkalla kaupungin ainoaan veganiseen ravintolaan. Katsokaa, mulla oli täällä veitsi. Hun er ikke grund for mig. Jeg må se, om kører på kindskin. Ai ei sua tarvitse neuvoa, okei. Aivan. Eihän sä osaat tilaa. Uutta minua. On varmaa. Onko mennään molemmille? Otetaan 16. Meille ei tullut roboa. Niin mä en tiedä mitä toi robot näytä. Se tuo niitä. Huomenta. Mä heräsin tänään aikaisin pakkaamaan. Täällä näkyy tavaroita.
olkkarissa sohvilla ja pöydillä, kun jaottelen niitä läpi, sillä nyt lähtee meidän kotimatka käyntiin tänään. Ja siinä, missä me tultiin tänne niin kuin ensinnä Berliiniin ja sieltä sitten tänne Odenseen aika vaivattomasti, niin meidän kotimatka on pikkusen pidempi ja vähän jännittää ennakkoa, että mitenhän se tulee menee silleen lapsen kanssa, että millaisella energialla. Meillä nimittäin ensin matkustetaan junalla Kööpenhaminaan ja sieltä meidän lähdetään sitten Tukholmaa kohti busseilla ja junilla ja meillä on aika monta vaihtoa. Muistaakseni menee niin, että on juna, bussi ja sitten sieltä vielä majapaikkaan, mikä oli Tukholmassa vähän kauempana, niin sitten sinne vielä matkustetaan. Ja sitten seuraavana päivänä lähdetään laivalla takaisin sitten kotiin. Eli 2 aika pitkää päivää täynnä matkustamista tässä eessä. Niin mä täällä nyt pakkailen sillä tavalla, että mitä tarvitaan viimeisimpinä päivinä enää, niin yhteen reppuun ja sitten loput rinkkaan. Ja katsotaan, miten saadaan tavarat ja lapsia kaikki tuonne asemalle nyt ensinnäkin täällä sateinen aamu. Mutta tällaiset näihin fiiliksiin tässä vaiheessa. On vähän erikoista. Talossa, missä on useampia kerroksia, on vähän erikoista. On vähän erikoista tiedätkö, mitä asuu. Tää on tietysti jotain. Kyllä sieltä löytyy. Löytyisikö sulta yksi omana vielä? Sitten sä oot pisteimässä, jos sä kiipeät johonkin. Ei tuolla on purjepäneitäkin. Ja mä huomasin. Tilata matoa tällä. Täällä on jollain kyltti, missä lukee haluan tyttöystävän. 2 taloa. Joo, meidän pitää saada 2 taloa tehtyä. Eli 13 tuntia tien päällä junalla ja bussilla, useammalla molempia, mutta nyt me ollaan vihdoin täällä. Mä haluan haastatella vähän meidän matkan järjestäjää. Hei! Sillä me lähdettiin tänään 9 aikaan Tanskasta aamulla matkaan ja kello on nyt hieman, 22.08. joo, vähän yli 10. Niin mitä oot tykännyt tästä matkasta? Onko No, ollut? aika pitkä päivä. Ei siinä muuta voi sanoa. Hojaa! Buukkaisitko saman matkan uudestaan? Ehkä yrittäisin löytää vähän lähempää majoituksen, mutta Ei muuta kuin tosi paljon kiitoksia multa ja Pihkalta täältä, että katsoit meidän YouTube-videon ja jätä tykkäystä, pistä kommenttia, kerro, ootko sä käynyt Maatopitkin matkoilla tai olisiko se sellainen aihe, mitä sä kenties haluaisit tehdä. Ota meidän kanava tilaukseen, jos haluat nähdä lisää vegaaniperheen elämää, matkailua, ihan arkielämää ja sit hyvää vegaaniruokaa ja leivontaa tietenkin täällä Urbani Vekedassa. Heippa rallaa ja nähdään taas seuraavassa videossa. Sä et haluaisi, että muille nyt puhuttaisi ollenkaan.